Et ota sitä tupakkaa. Mitä? Meillehän nauraa pian kaikki, jos joku tulee kylään. Kukahan tänne tulee? No vaikka kuka. Kuka? Vaikka kaikki. Kaikki. No kuka tulee? Manu! Kello on taas 4:20. Äiti. Laitan taas pääsiäisen niin kuin aina ennenkin. Manu, et uskalla syödä Korpelan sian paskaa. En. Saat 5, jos syöt Manu kämmenellisen paskaa. En. Eikö Manu raha kiinnosta? Saisit 5. Et sitten kuitenkaan anna sitä 5. No totta helvetissä anna. Tai käsket syömään enemmän. No, jää sitten siihen itekses jurnimaan. Kunnia, älä jätä! Taidat pelata yksin! No niin pelkää! No hyvä on, syödään sitten! Että lupaat syödä kämmenellisen Korpelan emakon paskaa. Päästä! Et sitten kerro muille. En kerro. Mennään Manu baariin hakemaan Lassi pois. Aha, tää on Lassi pois. Voitin Bajatsosta 24 markkaa. Manu! Kiitos! Olet tietysti juonut kaljaa koko rahalla. Pelasin ne kaikki. Korpela tarjosi usein.
Joudut kyllä maksamaan takaisin sille. Perkelettekö me nyt siltä lainaamaan? Ollaan ennestäänkin velkaa 40. No kyllä ne kaikki vielä maksetaan. Tehdään vaikka töitä. Pistätte minut taas sinne töihin! Pistetään Manu taas töihin. Laita levylassi. Manu syö sen sian paskaa. Ja me lyödään vetoa, että se syö. No, sehän alkaa heti väittämään, että ei syö. Nostetaan summa niin korkealle, että saadaan kottikärryt kaupasta ja velat maksettua. Toinen sanka katkes, kun kärräsin unnia pitkin pihaa. Manu, menes vähän katseleen, näkyykö tähtiä taivaalla. No näkyy. No mene ulos katselee. Miten saadaan Manu tekemään sen? Jos maksat 10, niin minä hoidan asian. 10 maksaa, jos sen ihmeen näe, että Manu paskaa syö. Kyllä näin käy. Aivan varmasti. Niin. Pojat! Hyvää pääsiäistä. Joo. Kiitos. 160 se on. Laitoit läpät. Nythän kevät. Sanotaan 150 korkeinta. En! 8, 69, 70, 71, 72. No vilppu. Olet päässyt jo aika pitkälle. Kyllähän niitä laskee, tietäis vaan nimet kaikille. Oletko Manu valmis hommiin? Jos kävästäis matkalla tulla Korpelaan sikaa jututtamassa. On tähdillä omat kuvionsa vallan. Siinä tuntee itsensä aivan pieneksi, kun katselee taivaalle ja oikein miettii tätä maailmaa. Mahtaakohan Jeesus tietää kaikkien tähtiä? Manu, jos lähdettäis. Mistä sille nyt Jeesus tuli mieleen? Manu! Pojat tässä! Saturnuksesta tulee taivaan laiva lujaa kyytiä meitä kohden. Kaikkien on syytä hakeutua turvaan, sillä Saturnuksen miehet eivät tunne sääliä. Voi kun ne olisi oman peiton alla turvassa. Perttaiti leipoo aina lämmintä pullaa. Manu syömään! Voiko kaarnalaiva jättää puron yksinä? Ei voi se kaatua ja virta kuljettaa sen ties minne. Manu! Ryhtiä! Saatanan perkele, että sun pitää tuoda se joka paikkaan. Tässähän menee pian kaikki bisnekset tuon saatana urheilun takia. Mitkä bisnekset? Teetkö sinä yksinäsi jotain bisneksiä? Niin et kerro muille. Otsasta valuu verta, lyö se kivi rappuseen ja Lassi ampui jääkiekolla munille. Ota nyt tuosta ensiksi tolkku. Manu ei osaa urheilla, Manussa on viitos. Tuo se kotia, sitä vaan, että menee kaikki pilalle tuon takia. No mikä tässä nyt on mennyt niin pilalle, että pitää siinä melkein itkemään alkaa? No ainakin tämä vedonlyönti menee aivan harakolle tämä Korina-Kallen takia. Ensin näyttää niin varmalta, mutta kun tosi paikka tulee, niin miehestä ei oo mihinkään. No kyllä se siitä tokenee niin kuin aina ennenkin. Manu, keitän sulle hopeateetä, että Kiitos. saat hyvät unet. Pauli makaa ojassa. No niin, makaa. Mitä? Pauli, nouse ylös. Mitä? No älä ryve ojassa. Palvelut siinä niinku Moilanen. Mitä äijät? No mitäs tässä? Onko ollut naisjuttuja? Onko naisjuttuja? Aina jotain pientä juttua on.
Tekeekö pahaa, Pauli? Olit kuulemma ollut vatsahuhtelussa. Sairaalassa. Joo. Etkö muista, että olit sairaalassa? Olin niin kännissä. Ja nyt makaat ojassa. Niin. Eikö oma tunto kolkuta ollenkaan? Aina 20. Äläkä mäkätä siinä! Ei ole. Ei ole mullakaan. Älä ollenkaan kato sillä silmällä. Vietäkää joutuimiehet kotiinne, sillä siellä on asiat huonolla mallilla. Siellä on piha täynnä ämmiä. Petteri. Meinaatte, että tädit on tulleet meille? No voi sun saatana. Nyt tuli kiire. Joo, paras pitää kiirettä. Tädit on tullut. Niin, kuultiin. Oliko varmasti leimpussi? Lainpussi oli ja 7 oli naisia, en erehdy. Pappa ei erehdy koskaan. Mikäs poikaa huohotuttaa? Kunto! Hoida kunto! Eikä Pauli hoida kuntoa. Ei Paulin ois nuorettava kuntoilla. Joo. Tädit tuli nyt tähän. Manu! Ylen Anna, vatsa tyhjäksi se helpottaa. Ota meidät Kotkan kuluttua kiinni. Joukkue! Matkaan! Mars! Muistakaa, että minä hoidan puhepuolen. Kuntoilu ei tekis huonoa. Pojat on tuossa. Katsokaa. Alholan pojat. Mistä tulette? Tossa vähän kävelyllä oltiin ja vähän raitista ilmaa ja näin poispäin päivä. Olitte baarissa. Ei oltu. Manunkin veitte sen baariin. Miehet parhaassa iässä, kai sitä... Eikö edes kahvia tarjota? Hei! Tarjotaan me kahvia. Manu menee laittamaan. Manu, mitä me sovittiin? Joo, kahvia. Manu menee keittämään kahvia. Te ei vaan liian vahvaa. Näin iltapäivästä. Mene uni. Tulkaa pihalle sieltä ahtaasta autosta. No, miten Sennitärin selkä jaksaa? Mitä? Selkä! Miten jaksaa? Aina pientä vikaa vanhassa on. Viime viikolla yhtäkkiä alkoi huimaamaan. Niin että oikein Niin kun sairastais. No, joko sitten kahvit pian tulee? Että päästään pois Tulkaa nyt pihalle vähäksi aikaa jalottelemaan. Että mitä? Mennäänkö, Viivi? Martta, älä vouhota! Juu, laitetaan. Kastettavaa ei tarvitse. Teidän tulee hiki siellä, teitä on paljon pienessä autossa. Täällä on ihan hyvä olla. Eikö olekin? Hikikö? Ei ollenkaan. Hyvä Ei täällä ne olla on. sokerista. Eikö olekin? Pääasiat ei vedä. Tää volkkari pelaa. Juu. Mitä? Että volkkari pelaa! Kyllä pelaa. Seidi ajaa, me vaan istutaan. Että Seidi ajelee tyttöjä sukulaisiin. Seidi ajelee. Mitä? Me vaan istutaan niin kuin ministerit täällä. Vaan autonpito, se on kallista. Niin. Ketkä kaikki ottaa kermaa? Minä juon mustana. Mielelläni ottaisin maitoa. Se on ihan Kyllä sama. kermakin käy. Jos ei ole maitoa. Ihan loraus vain mulle. Mulle ihan samalla lailla kuin Sennille. Entä Aino? Kyllä pelaa. Tuleeko kermaa? Kyllä se käyttää. Se aina käytää. Ei niin. Kyllä käy. Käyttäisi joskus kuulkaa maitoa. Että maitokin käy. Kyllähän maitokin käy. Sillä menee kuulovalla. Mikä menee? Järki siltä menee. Viivi. Sanoit tietenkin jotain rumaa mulle. Onneksi en kuullut, mitä sanoit. Käyn katsomassa, löysikö Manu kahvin. Mene kattoo, että sä hajota paikkoja. Kahvi on valmista. Tulossa on. Tuo Manu kahvi tänne! Ei ole enää pannussa, ehdin kaataa kuppeihin. No tuo kupit tänne!
tänne! No paljon kuppeja, tule auttamaan! Tossa se Ontto seisoo aivan hoona. Manu, Alma ottaa mustaa. Viivillä loraus vaan, Manu. Martalle on sama. Senni ottaa mieluummin maitoa. Kermakin käy, jos ei ole maitoa. Enni ei osaa päättää. Aino ottaa. Mulle ei saa laittaa, Manu. Ei ole kermaa! Ei Manu tuonut kaupasta, kun ei osannut arvata, että tulette käymään. Yhden täytyy juoda hammasmukista. Mitä sä höpötät? Onhan niitä kuppeja. No on niitä vielä 2, mutta kun toinen on matokuppinen ja toisessa on Lassin pektukset. Manu! Ei näemmä saatu kahvia ollenkaan. Eihän tässä sitä varten seisoksita toisten pihamaalla. Tuntuu vaan olevan niin leppeä ilma, että juutuin tähän teidän seuraanne. Eikä minulle kahvia näin iltapäivällä. Keitettyä vettä ainoastaan. Ei näe painajaisia. Hyvät illan jatkos vaan kaikille ja hyvää sunnuntaipäivää. Lähdenkin tästä iltatoimille, saatte sitten sukulaisten kesken jatkaa turinointia ja mikäs tällaisella herran ilmalla onkaan tässä pihamaalla vaihtaa kuulumisia. Herran siunausta ja rauhaa vaan kaikille. Terveisiä perseestä. Ellen Nesiä, ellen. Kukas se tämä on? Se on tuosta aivan läheltä. Melkein naapuri. Se on Väinö, lahkolaisia. Oliko se pappi, kun puhui niin kiireellä? Siltä vaikutti, joo. Kovasti tuli sitten imelähköä puhetta, kun Tämä se näkee jo pappeja joka paikassa. Viivi, suus kiinni. Se oli vähän saarnamiehiä. Lahkolaisia. Lakkolaisia? Lahkolaisia! Tämän seudun saarnamiehiä! Pappi kun pappi, sitähän minä sanoin. Mitä te sekoitatte? Lassi, sano niille. En minä ole Lassi. Lassi meni baariin. Enkä mennyt, minä olen Lassi. Olette niin samannäköisiä nykyään. Eihän teitä erota. Minä olen Unni. Ja minä olen Lassi. Minä olen Lassi. Pitää päästä vessaan, jos ei lähdetä tien päälle. Kyllä sua otetaan huomioon niin paljon kuin voidaan. Älä Viivi! No nyt se alkaa riitelemään tuon Hehelönkin kanssa. No niin alkaa. Mitä se sanoo? Viivistä on tullut niin nokkava. Taitaa olla miehen puutteessa. Seidi, sano Martalle, että lopettaa tuon nälvimisen. Eihän Martasta vähällä. Viivi takaisin autoon. Mihin Viivi meni? Viivi, autoon, että päästään lähtemään. No mihinkä teillä nyt tuommoinen hoppu on? Juuri tulitte ja olette lähdössä. Lähtetään silloin kun humittaa. Emme teitäkö sitä neuvoja? Siinä sitä nyt pillitetään keskellä pihaa. Viivi takaisin autoon, että päästään lähtemään. Pauli. Herranjestas, Pauli! Missä? Missä? Mikä? Mikä? Onko se aivan räkäposkella? Pauli. Mitä? Hakekaa Pauli tänne. Käydään tähän asialla. Mitä? Kato nyt perkele, ne jää tänne. Siltä näyttää joo. Taisit tulla paha aika. Väinö käski tulla. Älkää väittäkö, että minä käskin. Manu! Tällainen määrä naisia ja te sanotte, että paha aika mennä jututtamaan Pauli, niitä. elä mene sinne. Menisit kotiin. En mene kotiin, kun on näin paljon naisia. Entä baari? Baari tällaisella hetkellä, kun on talo täynnä naisia. Ei ne on naisia. Ne on tädit. Tädit tuli käymään. Ai ne on tädit. Lähdetään pakoon koko porukka. Taitaa olla parasta. Joo, mennään pakoon, mutta minne? No baarista ne löytää meidät heti. Jo meiltä. Jos pakoon lähdetään, on paras mennä piilosalle. Manuhan keksi, mitä pitää tehdä. Joo, otetaan jalat alle. Mihin suuntaan? Tuonne. Ei kun baariin päin ne luulee, että mennään sinne, koukataan sitten tonne. Mutta mennäänkin Korpelan vajaan. Ollaankin vajassa. Vaikka luulevat aivan muuta. Manu perkele! Mitä?
Koko idea isä kaatuu heti. Mitä? Sattuu! Otin jalan paasti alle! On se näemmä vääntynyt. Manu, onko tunto tallella? On! Nouse ylös siitä! Ei pääse! Auttakaa miehet! Nouse ylös! Sattuuko sille useakin tällaista? Sattuu! Hyvä, Manu. Tuli reikäkin polveen. Miten se nyt sillä tavalla? Ei ole minun päivä tänään. Eikö ole Manun päivä? Mennään jo! Kallis. Pelkkää räjäytystä saa tuohon hintaan. Kallis pelkkä räjäytys. Niinpä tietenkin. Mutta oletteko ajatelleet laatua? Ja turvallisuus. No, leikki leikkinä. Ja pannaan samaan hintaan raivaus ja vajasta ei ole tunnin kuluttua mitään jäljellä. Ei kiveä kiven päällä. Ja hullunkurinen vertaus, eikö? Et kuule saa mistään räjäytystä ja raivausta tähän hintaan. Anteeksi. Mietitte rauhassa. Aikaa on. Onko Paulia kyllä? Mitä? Kuka? Ei. En tunne miestä. Mä joka päivä töitä teen. Jos näet sitä, sano sille, että tulee maksamaan velkansa. Jos näet sitä itse, niin sano samalla tavalla. Koppi kahvia. Ei ole kahvia. Ja kaljaa sitten ja sassiin, perkele! Oletteko työmiehiä? Mitäs siitä sitten ei sais olla? Kaikki mokomin. Olisi pikku keikkaa tarjolla. Onko toltaa? Totta kai, ilman muuta. Minä maksan herran oluen. Saatko olla pullaa? En ota ja kaljan maksan itse. Totta kai, kaikki mokomin. Minä otan myös kuohuvan Pilsnerin ja saanko pari somaa fiineriä. Näyttää niin tuoreelta ja vasta leivotulta, kiitos. Ai ja kyllä varmaan emäntä itse leiponut. Voilla leivottu. Olisi räjäytys ja raivuukeikkaa. Mitä? Aivan tässä lähellä. Minä hommaan räjäytysaineet ja hoidetaan homma alta pois. Ja minä maksan sulle hyvän palkan tuohon. Mitä? Pimeänä. Koko summa pimeänä. Kiiretään niin kauan. Kyllä, ei mene. Ota homman. Hieno homma. Odota siinä. Kyllä se on kuule niin, että minä sen räjäytyksen teen. Kyllä se on niin kallis, että tee mieluummin vaikka itse. Varo. Ne ei ole leikkikaluja, ne räjäytteet. Entäs työllisyyskysymys? Työt loppuu miehiltä, pitäjä hiljenee. Ja kun ei ole työtä, ei miehillä ole rahaa tulla baariin. Siinä loppuu kuule leipä sinultakin, pikkuhiljaa. No, ehkä ei juuri tänä päivänä, mutta näinä päivinä. Olen kyllä sitä mieltä, että otat se minun tarjouksen vastaan. Minä nimittäin työllistän pitäjän miehiä. Ja minä maksan niille. Ne tuo sitten rahat takaisin sinulle. Maistuuko? Minä olen juuri syönyt. Ei, kiitos. Onhan siinä perää. Perää on. Jos tinkaisin vähän. Totta kai, ilman muuta. Tinkataan. Vaikka toisaalta on se purettava, sortuu vielä jonkun niskaan. On se siinä tapauksessa purettava. Korjaan, räjäytettävä. Aha. Mikset muuten pura? Hyvä kysymys. Ei noita enää nykyään pureta. Se tulee liian kalliiksi. Ajatteles mitä katepillaria mies maksaa. Se on kallista. Nykyään räjäytetään ensin, sitten mies tulee ja raivaa. Tämä on nykyaikaa. No, pudotetaan hinnasta 50 pois, mutta sitten ei enää tipu. Nytkin menee jo kehitysmaan hinnoiksi. Huumoria. Dynamiitti on
kiven alla näinä päivinä. Kivilouhimot vievät miltei kaiken tavaran käsistä. Tässä täytyy nuoralla tanssia tilaajan ja louhimoväen kanssa. Ja tänään on talli pois. Ja tunnin kuluttua tuskin muistat koskaan mitään ollenkaan. Kävisikö Keinon Nurmi? Naapuritkin voivat ihmetellä. Entäs koiran koppi vielä löytyy myös varastosta lasten kahluu alla. Se peittäisi omasti isomman kiven. Otetaan se räjäytys ja raivuu. Totta kai, ilman muuta. Ja työssä on käytettävä tämän pitäjän miehiä. Tässä. Odotat siinä. Sopimus. Turha lukea tekstiä sikäli, että se on turhaa. Mentiin. Tja. Oletkos työkunnossa? Onko kultaa? Kiitos. Näkemiin. Anteeksi. Hei mies! Varo, ettet vilustu. Tiedät sinäkin, miltä tuntuu, kun munaa. Ei tämä mikään munaus ollut. Kulji ensimmäisenä. Keulussa kulkeva ottaa riski, mutta jos on sota-aika, niin eiköhän pistettäis Manu Miinaan haravaksi. Eiköhän. Entä sitten, kun Manu on 1000 päreinä? Mitä? Unni sitten. No tuo nyt on sellaista jossittelua. Ei nyt ole mikään sota-aika, nyt on rauhan aika. Sissielämää joka tapauksessa. Sissielämää. Löydettiin hyvä paikka lymytä. Hyvä paikka on. Siellähän sitä olisi paskaa. Siellähän sitä olisi. Ajatteletko samaa kuin minä? Siellähän sitä olisi paskaa. Mitä helvettiä? Me ollaan Korpelalle velkaa 40 ja rapiat päällä. Ajateltiin tässä päivällä, että Manu syö tämän sian paskaa. Että jos saadaan velat maksettua sille. Niin. Sian paskaa, Manu. Ja uudet kottikärryt, toinen sanka katke saamalla. Mikä ettei? Maksaa se mullekin 10, kun söin tupakin. Vilterin kanssa. Ilman filtteriä. Jaa. Korpela tykkää nauraa ihmisille. Sen takia se maksaa niin hyvin. Mitä minä sanoin, Lassi? Manu. Mitä? Ethän syönyt liikaa pihvejä illalla. Unni ei antanut kuin 2, vaikka ne on herkkua. Manu söisi meidät katuojaa. Minä tykkään silakkapihveistä. Niitä tehdään jokaiselle 2. Niin kuin äiti teki 3. Niin kuin äiti teki. Äiti teki 3. Niin kuin äiti teki. Manu, maistas pikkusen, että millekä se maistuu. Kokeile. Kokeile. Paha. Elää kakistaa. Manu, niela se. Ei voi. No kyllä voi. No kokeile. Manu. Ei voi. Kokeile. Manu, katos mikä tuolla. Menikö sisälle? Menikö? Sano. No meni. Hyvä, Manu. Menisikö vielä toinen? Mitä meinaat? Menisikö paremmin Kiljun kanssa? Vielä paha sekin on. Eikä ole. Manu. Tämä ihme näytetään Korpelalle. Tämä näytetään Korpelalle. Teki se sen. Se teki sen. Päästä. No, sitten on tämä Amerikan täti, jota kukaan ei muistanut edes suvussa olevankaan. No,
Hän riisui sen hattunsa siellä kirkossa penkillä viereessä. No, joku on unohtanut seppeleensä tähän penkille, vaikka sen pitäisi olla tuolla arkun päällä. No, siinähän oli niitä hedelmiä ja kaikkia väriä niin paljon, että ei sitä olisi heti hatuksi uskonut. Kyllä se sellainen keko oli, että en yhtään ihmettele sitä, joka vei sen sinne muiden seppelten sekaan. No mitäs? Siellä oli tädin hattu arkun päällä. Amerikan tädin hattu oli nyt aivan väärässä paikassa, vaikka päähänhän hattu kuuluu, vaikka ei tätä olisi heti hatuksi uskonut. Oli se vaan sellainen hedelmävati se hattu, etten paremmin sano. Sellaisia hattuja käyttävät Amerikassa. Mitä sanoit? Alma kysyi sitä hatusta. No näin. Kaikki sen näki. Oli siinä naurussa pitelemistä. Se oli varakas nainen sentään ja me oltiin ihan tavallisia ihmisiä. Ei sitä varakkaille ihmisille päin naamaa naureta. Se näkee taas unta. Viivi, olehan kunnolla nyt. Kyllä nyt on jotain mätää sällien elämässä, kun tuolla lailla pakoon luistivat. Ei uskaltaneet tulla näkyviin. Niin. Manunkin saaneet mukaan siihen kaljaremmiin. No mitä tuosta? Sinä et pitää muusta kuin tanhusta. Ja te vaan puututte toisten ihmisten asioihin, ollaan nytkin vallattu toisten koti niin, etteivät kotiinsa uskalla tulla. Minkä takia ne ei uskalla tulla kotiinsa sitten? Sano se. Kaikkihan meitä pelkää. Huitasenko? Älä! No nyt on Alma kiukkuinen kuin paarva. Kaikki autoon. Etsitään ne roikaleet vaikka kivenkolosta. Ne on Paulilla. Paarin päin ne meni. Eli ne on Paulilla. Aino mennään. Se nukkuu. Jätetään se siihen. Mennään. Nukkuu niin sikeesti, että herää vasta juhannuksena. Mitä me tehdään Ainolle? Ei me jaksa kantaa sitä. Ei ollut sielläkään. Meitä on jymäytetty. Pitää varmaan mennä takaisin, jos Aino vaikka herää. Luulee, että me on lähdetty ilman sitä. Ja sitten eksyy, kun lähtee hakemaan meitä ja sitten saadaan lähteä etsimään sitäkin. Niin siinä helposti käy. Aina saa etsiä jotain. Niin siinä helposti käy, kun liikkuu näin suurella porukalla. Nyt lopetatte sen kitinän. Enni, onko takana mitään, että voi peruttaa? Ei ole. Ei ole muuta kuin polkupyöräteline. Se oli se teline. Mutta ei siinä ollut yhtään pyörää. Olisi tullutkin kallis olla reissu, jos oltaisiin rikottu vielä polkupyöriäkin tässä. Saakeli jätkä. Kyllä niistä nyt riesa tuli. Jos ne on jo kotona. Tekivät meille jeku. Niin, pojat on poikia. Ovat olevinaan hyvinkin ovelia. Mutta ollaan niin kuin ei oltaiskaan. Siitä saavat samalla mitalla. Mennään sinne sisälle ja sanotaan, hoi! Onko pojat jo kotona? Entä jos ne ei ole kotona? No ne kotiin tulee, kun tulee pimeitä. Aina ne on pimeitä pelänneet. Mitähän nekin ei pelkäisi? Sen takia liikkuvat aina porukassa, kun pelkäävät kaikkia isot miehet. Manu ei pärjää ilman toisia, siitä kai ollaan yhtä mieltä.
Mitä siellä tapahtuu? Huonolta näyttää. Ne on majoittuneet sinne. Helvetti kun paleltaa. Ne on ruvenneet siivoamaan siellä. Teidän kanssa kun liikkuu, niin ei ole naisen naista missään. Sissielämää. Sissielämä? Onhan niitä. Teidän ympärillä naisia. Missä? Ei koskaan. Kenenkä ympärillä ei ne koskaan. sitten parvelee, ellei meitä? Te ette ole naisten miehiä alkuunkaan. Ette edes meidän uskaltaa juoda tätä Korpelan kiljua. Ollaan ennestäkin tarpeeksi velkaa sille. Ja kun salaa juot sen kiljua, niin se ottaa siitä tuplahinnan. Pistetään Manu syömään paskaa kahta kauhean. Manu, miten olisi? Sikäli poikkeuksellinen sisääntulon reitti, koska jäi tällä kertaa avaimet pois, mutta toisaalta näin tämä asia hoituu ja on hoitunut aina ennenkin, joten olkaa hyvä, tulkaa tänne päin, ei tässä mitään hätää. No, joka tapauksessa uskoisin olevamme nyt noin jotakuinkin kohdalla sahaa. Siitä. Tänne päin. Aivan rauhassa. Onko tulta? Tulta! Pane se tupakka pois. Taidan panna korvan taakse, jos ei oo tulta sinullakaan. Juu, pane korvan taakse. Tässä. Tänne. Hämärää hommaa! Ei ole mikään polkupyöräkeikka. Ei. Olen minä siitäkin kärähtänyt. Anteeksi. Polkupyörävarkaus ja raiskaus. Pakenin sen naisen pyörällä. Anteeksi, kuinka? Sen naisen, jonka mä raiskasin. Niinpä tietenkin. Nyt mennään räjäyttämään se talli. Tänne päin. Näyttäkäämme samaa väylää kuin tullessa. Teidän jälkenne. Aivan. Varovasti. Mikäs tuo on? Tupakkia! Älä hyvä mies varasta tupakkaa. Sinähän kärsii työt. Business is business. Pitäisihän sinun aikaisen ihmisen... Onko tulta? Niinpä tietenkin. Joo, vaatii sorminäppäryyttä tuokin vaihe. Seuraava. Mahtaa olla tarkkaa hommaa. No niin. Napsaako suu? Napsaa. Kun vois mennä baariin. Ollaan vähän pahassa jamassa. Manu, onko vire päällä? No mentäisiin vaan kotiin, siellä tädit laittaa meille ruoan. Että mentäisiin tätien luokse tässä krapulassa. Niin. Koto ikävä. Manu. Mihinkähän se seuraava tulee, kun ei tullut pyydetyksi piirustuksia mukaan? Harmin paikka. Anteeksi vaan. Tuossa on seuraava paikka. Nainen on parhaassa iässä parikymppisenä. Joo, näin on Manu. Etelän maissa ne alkaa
Sen jälkeen jo lihomaan niin, ettei niitä samaksi tunne. Pulskistuu nuorena. Ja alkaa vanheta ja... Seuraava! Onko tulta? Varo! Älä! Tädit. Ja, jokohan se olisi se viimeinen. No voi sun saatana sentään. Ne on piirittäneet meidät. Onko tulta? Kyllä se oli miehen ääni. No kenen sitten? Se oli Korpela. Se on huomannut, että te olette juonut sen kiljut. Nyt se ampuu meidät, vaikka kyllä minä olisin syönyt lasta. Niinpä tietenkin. Menkäämme. Korpelan kanssa ei sovi leikkiä. Ammutaan. Se on menoa, ampu tulee. Niin. Toisaalta ei kyllä tätienkään kanssa. Tuo oli ainakin Väinö. Pauli! Ja Alhola Vähäläntä veljessari. Ja mitä te täällä räjäytettävässä tallissa teette? Minä tässä vain tulin katsomaan, onko täällä ketään ja tänne te olette tulleet karkuun. Ei pojat noin. Menkää heti kotiin ne miehet. Teitä kaivataan siellä. Olisitte lentäneet ilmaan ilman minua. Kiljuakin juoneet. Älkää ampuko! Täällä on ihmisiä! Monen kilon paukku. Satunnuksen miehet! Minäkin olisin lentänyt ilmaan. Onko sota? Auttakaa miehet! Manu perkele! Mitä jätkät? No ei tässä mitään. Manu meni kaivoon. La la la! La la la!